Mikä on Thaimaan pääkaupunki? A. Bangkok. B. Bangdik. C. Bangpusi. Vai D. Bangtits. No joo, mä oon Bangkokissa käynyt muutaman kerran. Se on nyt aika selkeästi toi Bangkok. A. Sitä ei tarvinnut sen enemmän. Bang dick, bang pussy, bang tits. No se on ihan oikein, ettei sitä tarvinnut. What is the capital of Thailand or what? Bang pussy, bro.